valmisteluja sinne Kontiolahteen. Ja mun on tässä tämmönen vaihekepin sifterin remontti. Tässä on niinku täältä kun vai vivulla on pakkilukko ja se vaijeri tuosta tulee ja vipua painetaan, vejeitään painetaan, niin täällä mennään, niin sitten mennään pakki päälle. No, vaijeri itsessä oli suhteellisen ok, mutta kun se vaijerin pää tulee tänne, niin on, kun olisi ollut 2 milliäkään pitempi, niin se olisi ollut parempi. Niin. Se oli vähän lyhkäinen tämä vaijeri. Ja sitten tänne uusi liukulaakeri. Elikkä tämän näköinen, tämä on uusi liukulaakeri. Entinen on, no se on nyt vähän pahan näköinen. Se on tämän näköinen, kun joku irrottaa. Mutta tämä oli jo kärsinyt aikaisemmin, niin tämän takia vaihdetaan nyt siihen uutta sitten. Kun se oli tuo liukulaakeri oli huono, niin se jäi vähän jumiihin. Elikkä periaatteessa sai pakin ja tässä on semmoset rajoittimet, niin se ykkönen ei sitten aina tahtonut. Ja samoin K4 tuolta, niin ne ei oikein toiminut, jos tämä jäi tänne. Niin. Nyt jo korjataan, tämä on ollut jo jonkun aikaa, mutta tänään huomasin, niin se oli tuo liukulaakeri, se oli pujonnut tuonne kuoppaan, niin mä että nyt pitää tehdä jo jotakin. Niin nyt mä oon sitten tekemässä. No joo, vaijeri vaihdettu ja holokki vaihdettu ja mulla on nyt otsalamppu, en tiedä miten näkyy, mutta tuommoinen. Tämmöstä se niinku täältä painetaan, niin tuolla liikkuu sitten ja nyt se sitten on tuolla pakkiasennossa ja sitten on vaikka ykkönen. Se on semmonen tämä sifteri tässä, että ja oikein aurinkoista lauantai-aamua. Täällä ollaan kohta Napakympin tielle ajettu niin pitkälle, että päästään hiihtostadionille. Keli on kyllä viimeisen päälle, kymppipakasta, tai en tiedä onko enää sitäkään. Aurinko paistelee. Täällä on lunta niin kuin piti jollakin ja katsotaan. 4 pätkää on tänään. 12 on 12 näyttää Renaultin mittari pakkasta. Niin. Lähdetään käynnistelemään he laitteet ja papereiden haku. Niin, papereiden haku, mutta täällä kahtoo vähän aikataulua, että se oli aika tarkkaan laitettu, että milloin saa mihinkin mennä ja mitä tehdään ja niin poispäin, mutta eipä se mitään. Se on ihan hyvä, että aikataulu ei ole kaikki yhtä aikaa sitten jonottamassa. No niin, varikolle saavuttu ja se harmaa on pysynyt niin kuin nuun puhtaana. Eilen tultiin myöhemmin. Raimo tuli vähän aikaisemmin, niin sattui joku loskakeli kohille, niin se oli vähän kuorrutuksella. Mä olin varmaan sen tämän nestettä. Eikö mä ollut sun tämän nestettä? No. Junttila-auto siinä ja Iilajaniemen Pemmi. On korjan väriin. Lasi puhtaaksi, niin näkee. Keli on kyllä viimeisen päälle. Sä olit täällä piilossa. Joo, mä yritin mennä matalaksi nappisuojaan. Joo, vaan eipä onnistunut. Ei. Meillä on vähän jäisen auki. Jäisokko tämä? Meilläkin joku JT-traileri vois meille pari kuomukärryä touhuta Rivieskaan suuntaan. Eihän ne kereitä tulla hakemaan. Mutta näyttää aika hienot keliin tulevan teille. On. Onko aurinkolasit kaivettu? On. Joo.
Onko pissalla käyty? Ei oo, eikä oo vielä varusteita puettu. Onko banaani syöty tai kanaa? Eipä siinä, mä lähden ihan oikeesti valmistautua ainakin. Tuolla näkyy lähtö. Jono on siellä 26 jo vissiin menee lähtö, niin ei tässä oikeesti hirveetä enää. Niin onko se katsastus tuolla aikaisemmin vai missä se oli? Tarvota vähän kahtelee. Jospa se mun kartturikin kohta ilmaantuu. Kyllä se yleensä ilmaantuu silloin, kun se luppaa. Niin saa sitten vielä kartanlukijan kyytiä. No niin, hommat alkaa olla aika lailla valmiina. Ja kartturikin ilmestyi ihan niin kuin sovittua. Ja vyöt on laitettu ja säädetty. Ja alako se saa, tosakin on sulanut lasit. Ja iso kiitos Kontiolahden rallin mahdollistamisesta. Jokilaakseen hinauspalvelulle. No, nykyään toimii tuommoisen kuin Redcon alasena. Ja en mä tiedä, pitäisi sanoa Redco. Mutta Redco, näin niin kuin meikäläisittäin, niin tuolla Pohjois-Pohjanmaan alueella on todella hyvä raskaan hinauskalusto. Että siinä on niin iso Volvo, mitä periaatteessa Euroopasta löytyy, niin sillä lähtee isommakki autot jos tarvii, mutta löytyy myös pienemmälle kalustolle. Ja esimerkiksi asuntoautolle on suunniteltu semmoinen auto, että sinne pitäisi saada tommoinen pitkäperäinen auto kyytiin sitten. Että no, anteeksi, mä huutelen kauheasti. Silmällä siitä oli jo taas hukassa, ei mulla varma. Siellä koetaulu. Niin, mä oon huomannut ton kameran täällä. Joo, eikö tässä justiin sanoa, että Redcolla ja Jokilaakseen hinauspalvelulla meidän alueella Pohjois-Pohjanmaalla niin löytyy tosiaan monenlaista hinauskalustetta isolle ja pienelle. Ja kyllä. Ne pelastuu kyllä vaikka ja just niitä pienemmätkin, että jos me vaan jotakin meidän alueella on, niin kun on kisakulukietä, muun muassa Suomussalaminen, niin siinä osa porukasta tulee Yliveskan läpi, niin Kala-Jokilaakseen alueella on sitten kyllä hinauspalvelua. Kyllä. Siellä on fanit takana. Hei, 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 haluatko sä sanoa tänne YouTubeen jotakin? Mitä? Terve Mari. No niin. Näin sitä tullaan kyllä jututtamaan. Morisen. Kyllä, morisen. Otettiin vuoden takana virhe takana. Kyllä, joo. Kannatti lähteä. Kannatti. Joo. Teikö ite hommi? Teikö mun hommi? No, en mä tiedä kelle ne kuuluu, joo. Mutta sulla on kaksi autoa, niin mä vihti aivan. No, mä voin laittaa sen työkalusin. Tässä on kyllä semmonen ongelma, että tuon tuo venttiilihattuja, niin just. Voi laittaa tuonnekin päin. Niin, mä ajattelinkin laittaa. Kääntää sinne reikää sinne. Siin. Hyvä. Hyvä, että siellä pysyy. Nää oli sun? No, ruumasta. Kameralle tiedoksi, niin EK1 Pyytivaara, pituus 4,82. Lyhyt, mutta ytimekäs. Ja Kontiolahti ralli 2023, ja mikä päivä nyt on? 11. helmikuuta. Aa, täällä on kuule Hanssi ja turvavyötarkistus. No niin. Niitä onkin. Kaikki kondiksessa. Kyllä. Voi että tähän tästä taas herätä tähän päivään, että jollolla. Niin. Oho. Kaivo. Joo. Niin lärpykkä, että täköhän se panna tuonnekaan.
muuten saa semmoset kuoret tuossa, niin tota, se pysyy ihan ok, kun se on paksu. Ja nyt kun ne on, mulla on uudet kuoret, niin pystyy magneetilla irrottaa niistä läppäkuorista, aika kätevä. Niin. Niin tuota, se on niin ohkainen läpyskä tuossa ja liukas jääpala, että... Niin, tippuu ei, vielä niin. Lattialle ja menee niin, jalan alle. Niin, no sekin vielä. Niin. Kaasupolkimella, niin on, ei kukaan usko, se niiden puhelin oli kaasupolkimella, ei pääs. Nousee vissiin tuonne jonkun verran. Joo, oikealle näyttää lähtevän. Joo. Ja 10, 5, 4, 3, 2, 1, aja. Ja oikealle lähtee ylös. Jatkuu loivasti oikealle ja vasenta. Jatkuu vielä vasemmalle ja oikealle lähtee, anna mennä vaan. Ja nyt lähtee vasemmalle, on tiukempi. Ja vasenta jatkuu. Ja oikealle lähtee ja vasemmalle jatkuu. Tästä lähtee oikealle. Ja jatkuu edelleen oikealle alas, näyttäisi menevä. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja taas lähtee vasemmalle, tiukempi. Jatkuu vasemmalle. Ja aukee, anna mennä vaan. Mennä vaan. Lähtee loivasti oikealle. Ja oikealle lähtee tästäkin. Katsotaan vähän enää ihan vielä. Ei yhtään kyllä. Ja tiukkenee vähän se. Ja lähtee vasempaan. Tää on vähän tiukempi. Ja aukee taas. Anna mennä vaan. Yhtään ei oo pitoa erenkas. Joo. Aivan niin. Joo. Tästä lähtee vasempaan taas vähän. Ja oikealle jatkuu. Ja tiukkenee vähän sen. Ja sitten vasenta. Ja jatkuu vaan vasemmalle pirun pitkä. Ja oikeeta. Ja jatkuu oikealle vielä. Ja vasenta. Pikkusen runkin näköinen. On tiukka tää, kun on ihmisiä. Ja oikealle jatkuu. Ja vasenta. Ja oikeeta. Saman näköistä mutkaa näyttää. Tää on vähän tiukempi. Ja maali. Hyvä. Tässä oli lyhyt tää maalin pysäytys. Ai kauheako liukas. Niin. Sitten mä oon jotenkin niin kauhean ahtaasti, että nytkin loppu keet. Mä vaan osuin johonkin. Niin, tuohon. Niin. Nonne.
Se oli kyllä lyhyt pyrskäys, mutta aika hauskaa tietä loppuun. Oli. Ihan. Kyllä. Ihan jees. 5, 4, 3, 2, 1, aja. Ylös lähtee oikealle. Täällä on jo ura. Ura on vähän joo. Ja kirraa vähän. Etopäällä vaan anna mennä. Mihin päin nyt? Ja vasempaan lähtee. Tästä tunnit. Ja ylös ja vasempaan vähän taittaa pikkasen tuolta. Ja nyt tulee risteys oikealle ja heti jälkeen toinen risteys oikealle. Ja tästä vielä oikealle risteys. Ja oikealle lähtee. Ja edelleen oikeeta. Ja vasenta. Edelleen oikeeta. Ja vasen. Hyvä korjaus. Ja oikealle lähtee. Ja vasemmalle tiukkenee mailan lapa. Oli ennakkomerkki ehkä hävinnyt. Niin. Ennakko en nähnyt muuta. En. Ja oikealle. Ja vasenta on tässä aika pitkä. Oi, on pöperry. Entäs tämä? Tää lähtee vasempaan loivasta. Ja vasenta. Ja sitten tulee semmonen nykyjälkeen, niin tulee tiukka oikee kohta. Siinä on poka. 13.76. Varmaan ei lähde vielä tästä, mutta... Nyt tulee ennakko ja tän nypyn jälkeen se lähtee heti oikealle tästä. Ja oikealle lähtee. Ja vasemmalle tippuu tää. Ja oikeeta. Hyvä. Ja vasemmalle lähtee tuolta. Ja ennakkomerkki risteys oikealle tästä. Yrittää jättää jarrutusta myöhempään, niin tosi niin, siinä se on. Vasempaa ja oikeeta. Tai sitten pitäisi vaan kääntää ja urku auki. Niin. Niin veto päällä niin. Kääntää se, kun uskaltaa vaan mennä niin. Sitten. Niin. Ja oikeeta. Oikealle. Eikö tää mene oikealle? Joo. Aurinko paistaa ihan silmiin. Ei silmi. Tulee nyt, ei oikein. Oikealle edelleen. Ja vasenta. Ja huomio, tässä on sama pylväs ulkopuolella tällä puolella. Se on tää. Vasemmalle lähtee, aukee. Jaha. Nypyltä lähtee oikealle. Ja vasen jatkuu. Ja maali on
tälleen vähän mutkassa. Hyvä. Aika mielenkiintoinen. Aika erikoinen. Oli. Voi sanoa, että nyt jo. Nyt tuliko hiki? Nyt tuli hiki ja vähän lämpöskin. Aivan tuttu, kun rupesin maitohappaleminen käy. No varmasti joo. Makia oikeastaan. Se oli kyllä vähän tuskanen se mehtäpätkä. Niin se pikkupätkä, niin. Joo. Ja sitten kinkkisessä paikassa tuo maali tuntuu, että vilvo. Niin, niin. Oli hyvin taas katsojia tuolla. Oli. No niin, ykkönen ja kakkonen ajettu, niin. Mitä mä sanoisin? No, mitäpä siinäkö tuloksia katsoo, niin sulla on vähän vinoosa se. Joo, no kymppisekka Tania peräänsä. Mutta ei saa, voin jo nyt sanoa, että ette tuu yllättyy, että ei saa kiinni tänään enää. Mä ajattelin, että kakkosella siis, tässä on kaksi EK:ta mutta vielä ajamatta. No joo, vaan nehän on ja toimintaohjeet on annettu tuolle ja ajan Päiville. Päiville annettu toimintaohjeet tallipäällikön ominaisuudessa ja se välittyy sitten puhelimeen välityksellä sulle ja sä välität sen kaasujalakaan. No nyt se menis. Niin. Niin. Siirtymillä. No mutta kun tämä on koko ajan, tämä se on se ongelma. Mä sidon koko ajan tällä vasemmalla. Siihen se vauhti kuolee. Siirtymillä ei tarvi ajaa niin lujaa tai ajaa pitkäksi. Joo. Pari 90-risteestä tuli, kun mä yritin nyt vähän myöhempää sitä jarrutusta. Mutta sitten mulla kuitenkin loppui mulla loppui usko ja koneesta loppui teho, että mä vaan kääntäisin se, niin menisi mennä vähän pitkäksi. Joo. Ja menikin silleen, että joutui vaan, se pysähtyi siihen ja sitten uudestaan, niin siinä menehtiin niin monta sekuntia. Joo, se on äkkiä 5 sekuntia. Se on niin kuin 10 sekuntia mennyt niissä kahdessa. Niin, ja sitten se pari liippiä. Niin. Kyllä me aika lailla tietää, mistä meidän sekunnit tulee, mutta... Joo. Pitkillä suorilla. Näillä käsillä, niin koitapa itse. Joo. Aja pitkillä suorilla, et ohojalle ollenkaan. Kyllä mä nelostakin jo välillä käyttää turahdutin tuolla. No niin. Pannaanpas lataukseen kamera.
että meillä on mukavaa. Niin renkaat on hyvät. Joo, niillä on hyvä ajaa. Auto on hyvä. Auto on hyvä. Joo. Joo. Okei, ei mitään muuta kuin tauko ja kello on jotakin. Yes. No, 14.48. Mm-hmm.
Päivi saapui takaisin tänne varikolle ja päivä suoritettuna ja tulokset taisi tulla ihan hyvin. Aikovat vettää vähän talvitakkia päälle ja lähteä käymään tuolla palakintojen jaossa. Alkaa vähän pakkanen kiristyä, että alkaa varmaan olleen 10 astetta pakkasta. 2, 1, 2. Vielä ehiskelle, että missä täällä on niinku maali ja palakintojen jako tilaisuus. Ei täällä varsinaisesti tilaisuutta. Tuossa olisi makkara. Olisikohan pitänyt ottaa makkara? Käteismaksu. Olikohan mulla rahaa? Joo, mä piti ottaa yksi matka eväästä, että jos sattuu, että sää vielä kestää, niin sitten tuossa on tuommoisen oikein koville miehille ja naisille. Tuolla on muuten pokaaleja. Käydäänpä kysymässä kilpailutoimistosta. Kamera. Torvisto. Joo. Ja Päivi Ruotsi. Kyllä, ja onpa komian koko se pyty. Kiitos. Mutta kannatti lähteä tänne ja jos haluatte järjestäjille niin palautetta, niin kolmonen oli paras pätkä. Se oli magia ajella, vaikka oli tosi niin kaukana tavallaan, mutta niin, oli ihana pätkä aie. Ja sitten muutenkin kuin erilaisia. Niin. Pitkää, lyhyttä ja kapiaa, leviä. Niin. Magia. Vaude, kiitti. Kiitoksia. Turvallista matkaa. Kiitos. No niin, käytiin Päivin kanssa hakemassa tämmöset järkyttävän kuuset pokaalit. Sitten ne vielä haastatteli mua. Sä et tullut ollenkaan siihen. Eikö, ei, siinä on vaan kuljettaja. Ai jaa, siinä. Niin, että aina jos tulee virheitä, niin se on kartturisyö. Ja sitten kun onnistutaan, niin kuljettaja haastatella. Niin. Joo, näinhän se meni. Ei, meillä oli kyllä huippumikko mukava päivä. Oli joo. Välillä ajeltiin ja hiljaisuus ja tupovaraa erämehtissä. Niin. Sitten välillä päästeltiin menemään.
alkupätkän lyhyet siirtymät kypäräpäässä, sitten oli tosi pitkä siirtymä niin. Takaisin. Niin oli joo. Sitten vähän eksyttiinkin siirtymillä, mutta niin. Kukaan näitä laskee. Katsotaan niin. Sitten mitä tuo meidän video oli. Siellä oli monta muutakin. Oli, ei oltu ainuita. Ei oltu ainuita. Niin. Se on täällä Itä-Suomessa, niin täällä on tämä taika tämmöistä erilaista. Mutta ei mitään, lyhyen kamaakka saa ja lähdetään kotiin päin. Niin on se sitten tässä. Kato, EK2:lta tullaan, se on sinne Enoa pitänyt kääntyä. Joo. Joo, niin joo. Että ei se ollut kovin... Tää on jotenkin ihan tyhmästi tehnyt, että tästä joo. Niinku puuttuu. Joo.